samanlaisuuden kulttuurista pikkuhiljaa siirrytään yhä enemmän sellaiseen tilanteeseen, jossa on erilaisia ihmisiä, kuten vaikka miehiä nyt ihan pakko sanoa, niin siihen pitää kiinnittää huomiota. Ihan kaikenlaisia ihmisiä niin rohkaistaisiin mukaan toimintaan ja näytettäisiin tai osoitettaisiin, että kaikki on tervetulleita omana itsenään. Linnanmarko olisi tällä hetkellä. Meillä on yksi tämmöinen ryhmä, joka hoitaa maahanmuuttajia, äitien lapsia, kun he on kielikoulutuksessa. Mutta me voitaisiin myös sit yrittää saada meidän järjestöön näitä esimerkiksi maahanmuuttajia, että ihan aktiivisesti rekrytoida, jolloin mekin tultaisiin niin vähän laajemmin ymmärtämään tätä yhdenvertaisuutta. Tämä olisi kyllä rikkaus niin kuin molempien suuntiin, mä uskon. Yleensä on niin, että sitten kun huomiota kiinnitetään, syntyy keskustelua ja siitä alkaa löytyä keinoja. No maa riippuu mihin vertaan. Esteettömyys on Suomessa huomioitu mielestäni tosi hyvin. Perusasiat on mun käsittääkseni ihan hyvässä kunnossa, mutta ongelmia varmaan aina nousee. No meidän lainsäädäntö on tiukka ja siinä se toteutuu, mutta valitettavasti meillä on instituutioita, esimerkiksi kirkko, joka ei tätä noudata ja se on aina ihmisistä kiinni. Suomi on vakiintunut demokratia, jokainen saa sanoa mielipiteensä asioista. Jotenkin musta tuntuu, että Suomessa ehkä mennään välillä vähän liian pitkälle, että ei ehkä kysytä niiltä asianomaisilta itseltään. Tarvitaan koulutusta ja opetusta, jotta me pystytään kohtaamaan yhdenvertaisesti toisen. Kyllä mä tunnen olon ihan yhdenvertaiseksi. No tämä onkin mielenkiintoinen kysymys vaaleaihoisena naisena. No mä olen valkoihoinen, hetero, evankelis-luterilainen, että mulla on periaatteessa suurimmat kriteerit olla yhdenvertainen. Mutta nyt kun mä oon jäänyt eläkkeelle ja mä ajattelen ikää eteenpäin, niin ikä saattaa olla se, mikä ensimmäisenä asettaa mut eriarvoisen aseman. Naisia kyllä yhä lokeroidaan tietynlaiseen muottiin ja naiset tekee sitä itse. Ja se on mulle semmoinen tosi kova pala. Melkein päivittäin kuulee vieläkin, että tuohonkin nyt tarvittaisi mies tekemään tuo homma, vaikka vaihtamaan joku lamppu tai mitä tahansa. Oman äitini kohdalla tulee eteen tämä digitalisaatio, joka asettaa iäkkäimmät ihmiset aivan kohtuuttoman tilanteeseen. Että ei ole enää yhdenvertaisia. Marttojen toiminta mun käsittääkseni on niin kuin yhdenvertaisuutta tukevaa aika pitkälti. Ainakin yritetään kannustaa kaikkia mukaan toimintaan. Ei tarvitse olla Martta, että voi osallistua. Ja yritetään pitää yllä sellaista avointa ilmapiiriä, että kaikkien olisi helppo tulla. No Marttoihinhan voi liittyä ihan kuka tahansa, niin nainen kuin mies. Ei ole mitään tämmöisiä kriteereitä. Ne voi kuka tahansa tulla, että siihen ei ole mitään estettä.